Kello on vartin yli 2 yöllä. Mun tarkoituksena siis kuvata huomisesta päivästä YouTube-video. Mä oon nyt istunut tässä tämän kylmän puuroeessa jonkun 45 minuuttia. Vihaan tätä pitun syömisprosessia. Siis minkä pitun takia tätä pitää... Kun joko sulla on ihan kova nälkä, tai sit sä oot ihan ähkyssä 24/7. Ei oo semmoista hyvää keskiväliä. Ei oo mitään semmoista kultaista keskitietä. Ei. Mä en rehellisesti enää tiedä. Nyt tähän tulee muutos. Mä oon ihan kyllästynyt syömään tätä kiinteitä ruokaa. Niin. Mä käyn tekee smoothieita. Mä käyn tekee aamuisin sekä iltaisin nyt smoothieita. Jos mä voisin juoda ne kalorit, niin se olisi niin paljon helpompi. Sen mä teen. Mä käyn juomaan mun kalorit. Moi ja tervetuloa seuraamaan uutta videota. Niin kuin mä eilen illalla jo vähän kiukuttelin siitä, että mä en oikein tykkää nyt syödä. Ja mä lupasin tehdä muutoksen käymällä tekemään smoothieita. Niin hei, aloitetaan tää video. Meikäläisen kokkikornerilla, nimittäin tehdään smoothie. Tervetuloa seuraamaan mukaan. Mun aamupalaan siis kuuluu 2 kokonaista kananmunaa, 3 valkuaista, heraisolaattia 30 grammaa, kaurahiutaleista 25 pakkasmarjoja ja banaani. Mä kovasti mietin, että pitäisikö mun laittaa kanssa ne kananmunat sinne smoothieen, mutta mä ehkä syön ne kuitenkin ilman. En sen takia, ettäkö se sekoittaisi jotenkin. En mä usko, että niinku, jos niitä ei mausta millään, niin että ne kananmunat nyt maistuisi mitenkään älyttömän pahalta tai erilaiselta siellä smoothiessa. Mutta koska mä paistan ne, niin niissä tulee kuumia ja sitten kun mä heitän ne tonne smoothia ja juon sen, niin sitten mä juon jotain vitun kaakaota, niin mä en mielellään lämmintä smoothieta ota. Joten ehkä mä syön ne kuitenkin erikseen, mutta mä teen niistä semmosia niinku scrambled. Eli silleen mä teen niistä semmoista höttöä, niin ehkä se on silleen vähän helpompi. Jumalauta, lähti palohälytin soimaan. Mä en sit syö yhtään ylimääräistä. Okei, muut ainesosat on nyt valmiina, mutta vielä pitää valita heraisolaatti. Mulla on vähän lopussa nää toki, mutta on mulla muutamia vaihtoehtoja. Siinä on suklaatoffeita, päärynäjäätelöä, suklaabanaania, kuukisen kriimiä. Mä ehkä menen tuolla suklaabanaanilla. Koska siellä on banaani seassa, niin se voi olla hyvä. Noni, no sehän meni kerralla nappi. Sitten varmaan joku 3 desiä vettä voisin kuvitella, jos varmaan ihan riittävä. Noin. 3-2-3. Sitten nestemäistä makeuttaja, koska mä oon perso makealle. Tai sitä vaikka ton verran. 3 grammaa. Sit huristetaan. On hyvä. Kannattaa oikeesti testata. Tää menee varmaan paljon paremmin alaskin kuin puuro. Tää on vörtti. Nyt mulla on 1,5 tuntia aikaa olla kaupungin toisella puolella. Mulla on kiropraktia. Joten ei mitään muuta kuin antidopin kassi käyttöön, kamera sinne ja lähetään ratikkaa. Muutama tunti myöhemmin kävin tosiaan siellä Antilla kiropraktiassa ja oli siis taas viimeisen päälle hyvä juttu, että tuli käytyä. Olen nyt siellä käynyt oikeastaan viimeisen 4 viikkoa, joka viikko kerran. Ja tuun pitämään tota nyt yllä samalla tavalla ja käyn vähän enemmänkin nyt jatkossa just sen takia, että saatais tota SI-nivelen vaivaa pikkuhiljaa helpottamaan, koska no ei se nyt kivaa oo, kun on vähän niinku puolikuntoinen.
toi alaselkä. Kyllä se siitä pikkuhiljaa paranemaan päin lähtee. Tuommoisia pieniä progressiivisia, pieniä plusmerkkejä koko ajan. Toki tässä mun tapauksessa ei voi olettaa, että yhdellä kerralla toi mun selkä tulisi niin kuin ihan täysin kuntoon. Koska toi on niin pitkään pitkittynyt jo toi kipu, se on ollut tosi pitkään mulla, niin se, että vaan yhdellä kerralla kaikki onnistuisi, niin se olisi vähän liian hyvä ollekseen totta. Joten pieniä plussia koko ajan. Se menee vähän parempaa, ja ehkä puolen vuoden päästä mä huomaan, että ei sillä ole enää kipua. Joten pitää vaan olla pitkäjänteinen nyt tämänkin suhteen, ja koittaa vaan jaksaa, vaikka ei jaksaisi. Mut vähän, hei, positiivisempiin asioihin. Viime viikko meni tosiaan tuossa lift and dropissa, ja pakkailtiin siellä vaatteita jopa 5 aamuyöllä, melkein poikkeuksetta joka yö. Ja onneksi sieltä on tullut kuitenkin kaikkea hyvää palautetta, jengi on tykännyt vaatteessa, kaikki on mennyt viimeisen päälle, joten se on oikein mukavaa. Iso työ on takana, mutta nämä on semmoisia palkitsevia juttuja joka kerta. Nyt on sitten enemmän aikaa myös valmennuspuolella, joten ensi viikolle voidaan taas ottaa muutama sisään, siellä onkin pari tulossa, mutta mielellään kasvatetaan vielä jengiä lisää tässä vaiheessa, kun nyt aikaakin riittää ja motivaatiota löytyy enemmän kuin tarpeeksi, niin laita Nextfit IGDM:ään viestiä, niin katsotaan ensi viikolle sullekin aloitus sinne. Meillä kävi pikku failure. Eli meidänhän piti mennä sinne Wolfille reenaamaan. Tänään on pyhäpäivä ja se meni 8:00 kiinni. Eipä mentykään Wolfille, niin Easy Fitille tässä menossa sitten 15 € kertamaksu. Vittu. Maksetaan niinku ihan hulluja lukemia siitä käsipumpista, mutta no ei mitään, mennään näillä. Ja siellä pitäisi olla kattokruunu, niin lähinnä nyt sen takia mennään Easy Fitille. Mä en oo ikinä käynyt millään Easy Fitillä, mutta katsotaan. Kyllä me varmaan sielläkin pumppi saadaan aikaa. Meillä oli niinku pari vaihtoehtoa tossa Elmerin luona. Täällähän satoi äsken vielä vettä ihan kunnolla. Täällä vähän nytkin tihkuttaa. Joo, kyllä täällä vähän tihkuttaa. Me oltais voitu loadille mennä jollain potkulaudoilla, mutta ois se tietenkin ollut sitten vähän omanlaatuinen juttu. Ei auta. Katsotaan mihin me päästään Easy Fitillä. Tehdään joku sinemaattinen hieno treenimontake käsipumpista. Ja joo, nähdään.